tonne noin, 14 metriä. Mä en oikeesti pysty tähän. Uskomatonta. Moro, se oli Sara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Niin kuin te ehkä huomaatte mun vaatteista, täällä on hellettä tänään ja tää on oikeesti eko kunnon lämmin päivä tänä keväänä. Joten ehkä te voitte vähän tietääkin jo, että mitä se voisi tarkoittaa. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Swappien kanssa. Mä ostin Swappielta uuden iPhone, kun vanha alkaa mennä ihan rikki. Ja mä oon tähän erittäin tyytyväinen. Swappien tehdas huoltaa käytettyjä iPhoneja ja myy niitä huomattavasti uusia iPhoneja edullisemmalla hinnalla. Joten jos sä oot miettinyt uuden älypuhelimin hommaamista, niin mä suosittelen ehdottomasti Swappieta. Mulla on tarjota teille myös pieni alekoodi. Koodilla Arttu10, saatte 10€ alennuksen mistä vaan. Swappien tuotteista koskee myös aletuotteita. Linkki löytyy tuolta deskistä, niin käykäähän tutustumassa. Katsotaan, lähtisikö yksi korkki tässä nurmikolla tähän heti aamukunniaksi. En kyllä tiedä yhtään, miten käy, mutta katsotaan. Kyllähän se meni. Meinas tulla hiukset silmille. Hiukset puheen ollen, muuten kannattaa tilata kanava. Sit kun on 30 000 tilaa täynnä, mä lupasin TikTokissa jostain ihmeen syystä leikkaa mun hiukset siiliiksi. 30 000 tilaa täyteen, niin hiukset lähtee. Ei. Muhuhi. Mulla on tosi paljon pyydetty nyt skeittivideoita, kun mä oon alkanut skeittaa vähän enemmän, niin kuin olette huomannut varmaan someissa, joten tänään on ehkä skeittaassakin luvassa. Okei, okay, tässä lähtee kaikki temput, mitä mä taas skeitillä. Nauttikaa tästä. Se oli siinä. Huhhuh, täällä on muuten kuuma, mut sehän on vaan hyvä asia, koska mähän on menossa uimaan. Tää paikka, mihin mä menen, on tuttu paikka ollut ennenkin videoilla. Mä menen yleensä joka kerta tähän aikaan vuodesta sinne. Ja tänne on hyvä jengi tulos mukaan tänään. Mä käyn hakemaan äijät kyytiin. Kohta näettekö, tulee messi. Tästä on tulos todella hauskaa. Hello YouTube! Tervetuloa matkaan! Onks äijä valmiin? Oo, oh, en mä tiedä vaan hyppäänks mä. Moro moro! Mikä päivä Arttu tänään on? Se ois kartsa päivä tänään! Oi että! Täällä ollaan! Tuttu paikka, jengi varmaan muistaa viime vuodelta. Kohta vedetä. Sillan alta ei ehkä ihan mikään mahdoton, siihen mä voisin näyttää vihreätä valoa. Hyvä. Mut toi sillan päällä, toi näyttää kyllä vähän liian ekstriim. Jengi alkaa tulee, moro! Moro! Mitä äijä? Kaikki hyvin? Tuliko sä hyppää? Jes, tuli. Jes. Miltä näyttää? Hyi saakeli. Sanos muuta. Onks sä valmis hyppää? En mä tiiä. Ei oo pakko, jos ei tunnu. Kyllä ainakin, kyllä tänään lähtee. Onks? Mulla on kova luotto. Äijät menee depp-tsekkaa. Muistakaa, vaikka olisi kuitettu paikka, niin tää on tosi tärkeä aina, varsinkin talven jälkeen ikinä. Oi. Mut niin, et varsinkin talven jälkeen ikinä voi silleen tarkalleen tietää, että mitä siellä vedessä voi olla, niin se on todella tärkeä depp-tsekkaa, joten totta kai mekin tehdään se. Hyvä äijät. Ja me mennään kasaan trampoliiniin Teemulle, se meinaa tehdä jotain ihan hullua. Älä nyt videolle lupaa. Se on hyvä, kun on sanonut videolle, niin sit se on pakko tehdä. No niin. Nino Erlingin kanssa lähdetään nyt vähän depp-tsekkaamaan tätä vettä. Isot respektit Teemulle kyllä. Akoni laitetaan Teemulle valmiiksi. Se olisi kyllä hullu äijä, jos se hyppää tän kaiteen yli trampalta. Siellä Teemu tekee depp-tsekkiä äijien kanssa. Sinne se menee. Mitä Katja kuuluu? Niin. Hyvä. Niin. Ei oo mitään vitosessakaan vielä. Se on siinä. Ara lähtee vaatteet päällä suoraan 14 metristä. Lämmittely. Nyt lähtee. Lämpä hypyt tehty ja kohta hypätään tonne järveen, let's go. Joo, mihin? Jaa tonne. Tonne noin, 14 metriä. Ai että, houkuttelevan näköinen. Vesi on ehkä 5 astetta. Trampa on valmiina äijälle. Ai että. Olis vesi kylmä. Lenkaahan tää on ihan nautinnollista. No niin hyvä. Mullahan ei märkäpuku itellä oo, mutta ei se mitään. Joo. Multa kysytään joka päivä TikTokissa ja täällä YouTube-kommentissa muualla, että missä Marimekko hattuu, niin nyt olisi ehkä sopiva aika. Marimekko comebackille, pistetään Marimekko hattu päähän ja lähdetään hyppää. Korkein 360 kartsa, mitä mä oon ikin tehnyt. Kuumottaa, mutta se on pakko tehdä. Kolme, kaksi, yksi, se on pakko. Let's go! Let's go! Oli kyllä
niin komea yksi. Kiitos! Kiitos hengenpelastajalle heti valmiina. Aina valmiina. Oliko hyvät hypyt? Joo. Kiitos äijät. Kiitos, että tulitte kannustaa. Ihmiset, elämäni korkein 360 kartsa ja elämäni korkein tupla backcarry on tehty. Ja vielä noin kylmää veteen. Tää tuntuu hyvältä. Ja nyt vielä teidänkin vuoroa. Paikan kammu. Ei se on niin ohdasa. Mä en pysty! Mulla on ahtaa vaikka kamba. Mä en oikeesti pysty tähän. Mä oon niinku joku kala. Ei toi mikään mukava ollu. Mä tein se tuplapäkkäri, nyt lähden. Se oli vähän saksalainen ländi, mutta nätti oli. Hyvä Vihtori! En oo hypännyt ikinä näin korkealta. Sydän pomppailee ihan sikana. Se on pakko tehdä! Opetu! Hyvä veto! Se on pakko! Joo! Onko se kylmä vai miksei se niinku satu vaikka vähän läsähtää? Hyvä oli. Matti on kyllä ihan hullu. Hyvä sen jos. Eiks niin? Todella hyvä. Eiks tunnu hyvältä? Yes. Hyvä. Niin. Muistakaa subscribe. Just näin. Taas on kauhean kiire. Me ollaan matkalla johonkin haastatteluun vähän myöhässä. Tietenkin parkkisaakkokin tuli. Että ei tää mitään ilmasta hommaa, että silloilta hyppiminen. Että hintansa kullakin. Nyt on pizzat ansaittu noitten hyppyjen jälkeen. Ja Nellakin on päässyt töistä. Jee. Pizzahan mulla tunnetusti vähän semmonen kyseenalainen juttu, mutta kyllä mä oppinut nykyään menee. Tykkää. Tänään menee kesäkunniaksi. Se on nyt kesä. Nyt katsokaa paljon täällä jengiä rannalla. Mitä? Se on kesä. Mä vedin tänään tuplabäkkäri 14 metristä. Ai ihan hullua. Kiitos. Haluun ne korot tulee tänne. Korot tulee tänne. Tänne. Me kaikki haluttais kyllä. Tänne kyllä vähän enemmän. Riittääkö? Kaveri joutuu huuta itse. Come on, Andy. Oh, yeah. Päivän paras teemu. Onko se pakko? On. Okei, se on pakko. Se on pakko! Tänään oli kyllä aikamoinen sendauspäivä. Tuli sitten vedettyä tupla fullikin nurmikolla ekaa kertaa tänä kesänä. Ja kyllä hyvä päivä, nyt on hullu jano ja ollaan matkalla juomaan vettä tai jotain, pakko saada juotavaa. Sitten sen jälkeen vielä skeittaa. Ai että mikä unelma päivä, eiks niin? On kesä mukavaa. Joo, nyt on niinku kesä. Hyvän näköistä syömistä. Tää on liian hyvä. Saako poser, kun se syökin? Nyt kaikki materiaali, mitä tässä videossa tulee tälleen illalla on kuvattu swappia, että saa olla iPhone, koska se on vaan paljon parempi kuin GoPro tälleen pimeällä, kun on salama ja kaikki, joten nauttikaa tästä laadusta. Kiitos swappia ja eiköhän mennä. Kiitos kaikille. Nyt himaa ja nukkumaan. Muistakaa, 30 000 tilaa täyteen YouTubeen, niin hiukset lähtee. Eli jos haluatte, että mun lähtee hiukset, niin muistakaa tilaa. Tykäkää videosta, jakakaa vaikka frendeille. Nähdään seuraavan videon parissa. Ehkä seuraava video 20 metrin kartsa vihdoin. Joten pysykää kuulolla. Kiitos kun katsoit video ja se on moro!